Hyvää huomenta. Mä aiotaan Palen kanssa tänään kalastaa 12 tuntia putkeen. Nimittäin me osallistuttiin Pilkki 12 kilpailuun. Etelästä suli kaikki jäät ja meidän onneksi Jukka, meidän kaveri, soitti meille, että tulkaa tänne vähän keskemmälle Suomeen. Täällä on jäitä. Me ollaan nyt täällä keskemmällä Suomea, missä järvetkin tehdään itse. Katsotaan mitä meidän kisa menee. Ei muuta kuin let's go! Säännöt on yksinkertaisuudessaan seuraavat. Kalastaa 5 eri kalalajia, ahventa, kiiskeä, siikaa, särkeä ja matikkaa. Ja kisaa pituuskilpailu, eli jokaiselle kalalajille on määritelty kerroin. Eli kala mitataan, sitten se kerrotaan siitä kertoimella, saadaan pisteet, lasketaan 3 eri parhaan kalan yhteenlasketut pisteet yhteen ja se määrittää kuinka hyvä sä oot tässä kilpailussa. Ei nyt ole ihan mikään mallisuoritus. Riittääkö tässä pituus? Me ei saada yli 80 made. Joo, mutta ei me saadakaan. Tää ongelma oli viime vuonna ja todettiin, että se ei muodostunut ongelmaksi. Joo. No sit me ei tehdä siitä ongelmaa. Se on ongelma vaan, jos sä teet siitä ongelmaa. Niin, tai jos sä saat ongelma. Sitten me ratkaistaan se ongelma. Pistetään mateesta pyrstö vähän lyhyemmäksi, niin se on tasan 8. Miksei meille kerrottu, että täällä on tsykät? No, jos mä olisin tiennytkin, mäkin olisin ottanut fatbiken mukaan, niin hittoa. Ilmeisesti paikat on vähän kauempaa rannasta. Ehtiikö tässä motonettiin vielä? Joo, no, kyllä meillä on vahvat jalat ja tossa ei yhtään lunta jään päällä. Eikä tossa mennyt vahvat jalat. Kyllä. Yes. Nyt pakataan kamat ja odotellaan tägisanaa ja sitten eiköhän me olla reijällä jo sitten. Nyt ollaan ekoilla paikoilla. Täällä on 4 valmiiksi mäskättyä reikää meille. Tultiin suoraan pelipaikoille ja nyt alettiin tässä pilkkimään. Muutama särki on jo noussut, eli jotain kalaa löytyy mestolta. Särkeä kuitenkin yritetään tästä mestasta. Joo, särki on tavoite. Pitää saada matikkasyötit illaksi. Mikäs meillä on minimitavoite? Onko se 25 ehkä? Olisiko? Kyllä mä sanoin, että me 27 vähintään yritetään. Okei, 27. Maksimitavoite 45. Puhuttiinko nyt kappaleesta vai pituudesta? Pituudesta. Nyt on särki tässä. Niina, ota ylös. Ui jumpe. Hirveä kokoinen. Tää lähtee madessyötiksi meidän. Näin. Tän kokoinen kiiski pitäisi saada. On tää 20 jotain. Eikö tässä ollut alamitat tässä Pro-sarjassa? Mikä se alamittainen, en mä. Se on siinä ja siinä. Sovitaan, että se oli. Jos me voidaan mitata tää kohta. Mutta jatketaan kalastusta ja tässä on nyt paljon sanoo, että tässä on särkiparvi aika läheltä meitä, niin siirryttiin tommonen 15 metriä tarkasti tähän sivumpaan. Ei ole särjet löytänyt näköjään mäskille vielä tänä aamulla, mutta ehkä ne heräilee ja katsotaan mikä meininki tässä on. Ehkä siirrytään takas tonne tai sitten me saadaan tästä jättisärki saman tien. Kävikö siellä? No niin, täällä nyt tulee taas. Ui jumpe, nyt on parempi. Hyvä. Ahven. Oho. Onko se mitallinen? Paljon ahvenessa oli mitään, ei tää varmaan ole. Se on vielä isompi. Se lähti sinne. Oho. Siellä lähennellään ja Jukka nostaa. tässä on nyt yksi kala mikä tuli. No se on se 20 just samanlainen mikä meillä on jo. Ja sitten on tää isoin. Kato, onks 22? Se on jähmettynyt, olisi pitänyt vähän Niin ois. saman tien mitata. 21. Joo. Joo. No, sentti kerrallaan. 21 senttinen on iso särki, mikä meille on noussut. Ja meille Jukalle on noussut 27 senttinen, 25 senttinen. Meidän pitäisi vähintään saada se 25. Meillä koko ajan tuntuu, että rima tippuu alemmas ja alemmas. Meillä on ehkä vähän kiire sinne kiiskipaikalle, mutta ehkä me nyt keskitytään vielä jonkun aikaa tähän särkeä tässä näin. Ja
Yritetään saada hyvä särki sieltä ylös. Vähintään 25, eiks niin? Kyllä. Nyt otat sen pale siitä ylös. Rekit päälle. Eka kertaa kun tulee katto. Siellä. Nyt. Pale. Ahve! Joo. Vähän parempi ahve. Mut meikäläisen päivä aika kala. No niin, nyt sulki on madesyötti. Joo. Mietin tän latituden ja nyt lähdettiin sitten seuraavaan mestaan. Särkipaikasta me saatiin vaan tosiaan 21 senttinen, mikä jäi alle meidän tavoitteesta, mutta niin kuin me puhuttiin Palen kanssa, niin me noudatetaan nyt meidän pelikirjaa ja nyt on siis yli 20 senttinen kiiski tähtäimessä. Se olisi kyllä kova saada. Kiiski paikalle saavuttu. Keli on vieläkin mitä mainioin. Mutta saa nähdä, että onko kiiski vasta myöhemmin aktiivinen, kun hämärtyy pikkusen. Siinä vaiheessa meillä ehkä alkaisi olla jo pikku kiire madepaikoille. Niin paras aika on vissi ollut iltapäivän puolella. Nythän me ollaan iltapäivän puolella. Totta. Aika hyvin me päästiin tänne hyvissä ajoin kuitenkin siirtymään. Ihan pelikirjan mukaan mennään vieläkin. Mutta ei se auta, kun lähtee raapimaan. Sitten olisi vuorossa jättikiiskin metsästys. Nyt on saatu laitettua morri kondikseen. Siinä on läjä surviaisia kiinni ja musta morri. Lähdetään kokeilemaan, että onko ne kiisket hereillä vai ei. Tuossa kyllä kaikuu kun vilkasin näkyy jo yksi aika kivan näköinen pallura. Jos se on kiiski, niin se voi olla jättiläinen. Niinpä. Pakko toivoa. Tää on oikeastaan, jos me saadaan tästä hyvä kiiski, niin se on vähän niin kuin meidän kortin pelastus. Näin se on. Ainakin hetkittäin. Sitten jos me saadaan kiisket nopeasti, tai kiiski nopeasti, niin sitten me voidaan miettiä, että ei tässä me käydä kokeilemaan vielä särkeä uudestaan. Kyllä, se on vaihtoehto. Katsotaan nyt. Mennään askel kerrallaan, pelikirja esille ja luetaan se Section 2 nyt tää kiiski eka läpi. Kyllä. Mitä paljon tapahtuu? Tossa on ihan älytön kiiski. Todennäköisesti kiiski voisi olla ahvenkin, mutta todennäköisesti kiiski, mikä tässä pörrännyt jonkin aikaa. Tässä on vähän koitettu kaikenla näköistä. Siinä se on ihan pilkin vieressä. Pitää paikallaan olla. Lähenee. No niin, pale. Totuuden hetki, otetaan pituus. Paljon tää on. Pullee tää on kyllä, mutta lähelle pitkä. päästään. Ei tää pituus ei välttämättä ole niin pitkä, tää on tosi läski. Tässä on 18 vaan. Joo. Oho. Lihava kaveri. 18,5. Ehkä toi on nyt, vois vähän taivuttaa, kun toi taipuu aina tuonne toiseen suuntaan. Niin, olisiko se nyt suorassa? Kaikki on kameralla. Joo, se on nyt. Joo. Se on suora. Joo. No on siis 18. 18. Joo. Tää on kyllä ihan törkeen pulleen. Kato, ei se riitä. 86. Oi. Oi. Me otetaan kuva mitan kanssa tosta noin ja pistetään sinne tulosohjelmaan. Joo. Täältä voi näköjään saada suurkalankin. Kyllä. Come on hei. Oi. Kato. Hyvä duuni. 87. Tilanne on tällä hetkellä se, että yksi parempi kiiski on noussut 87 senttiä. Se tuli tossa ehkä puoli tuntia sitten tai jotakin. Vai 18 grammaa. Se 18 grammaa ja 87 senttiä. Niin, joo. Mitä mä sanoin? 18 senttiä ja 87 grammaa kiiski. Ja nyt äsken tuossa vähän alkoi aktivoitua, saatiin aika paljonkin noita kiiskiä, mutta ne oli kaikki sitä ihan pientä. Ja yksi ahvenkin tuli joukkoon, mutta nyt vähän tälleen etsikkoaika, mitä tehdään. Mutta meillä on hyvä kiiski nyt kuitenkin. Meillä on hyvä kiiski ja me ollaan silleen hyvässä tilanteessa. Nyt ehkä toi, kun se osui noin lähelle tuota suurkalarajaa, on vähän semmonen, että nyt niinku huulis maistuu semmonen, tästä se voisi tulla, niin maku, niin sitä varmaan vähän yritetään, että jos se vie 10 grammaa lisää painoa tai pikkasen siitä lisää, niin menisi se 100 grammaa suurkalaraja rikki.
Vihdoinkin on päästy tänne Matikkaspotin rantaa. Vähän meni myöhäiseksi tää paikalle tulla, mutta ei anneta sen häiritä liikaa. Otetaan matikkakepit kätösiin ja lähdetään kävelemään tonne mestoille. Kisa on vielä 2-3 tuntia jäljellä, eli hyvin on aikaa vielä napata se kikkerimatikka tuohon kortille. Niin lähdetään se tavoittelemaan. Mikä teidän meidän tavoite voisi olla? Saada made. Jos tulee kunnon matikka, niin meillä on meidän mahis olla siellä 3 ehkä. Joo, ainakin tämän tiedon valossa. Tai ehkä jopa paremmallakin. Täytyy katsoa, miten ne laskeskellaan vähän pisteet vielä. Kyllä, joo. Mutta joo, nyt lähdetään tonne pimeyteen ja koitetaan kairaa se made sieltä ylös. Joo, eka nähty kala. Klassikko, että mä tossa olin Teon reijällä kattelemassa. Mä olin jättänyt vavan tälleen pystyyn. Silleen, että se leijäsi tuossa pohjan yläpuolella se syötti. Tuu takas tähän reillä, ollaan just siirtymässä eteenpäin, niin sit siinä on käynyt joku kala pyörähtää. Ootas nyt mä kertaan, että sä olit kattelemassa mun reikää vapapystys. No ehkä mä kairaan tohon johonkin lähelle vielä toisen reijän ja katsellaan. Ehkä hetki antaa vielä Joo, aikaa. annetaan hetki vaan. Joo. Teo täällä jallittaa ensimmäistä löydettyä kalaa. Mut kumpi jallittaa kumpaa, se selvii kohta. Jes, nyt on alla. No ota ylös. Mulla on Lyö. kuvaa tulee. Tässä on 2 koulukuntaa. Kumpaa kuntaa saat? Mä oon sitä huono-osaisempi koulukunta. Modernia matikan onkiakunta. Lyhyen matikan onkiakunta. Ei näe kaveria nyt tässä näe. Ei mitään, mä laitan ton kameran tohon takas reppuun, niin se varmaan täräyttää Niin, sitten. kyllä. Me jätettiin onneksi haavikin pois. Onneksi, Ei joo. ole sitä pelkoa. Yleensä kun jättää jotain tämmöistä tärkeää pois, niin sitten tapahtuu. Ja se kamera vaan automana sulle alaa. Selvä. Täällä nyt se on kuitenkin illan eka. Tää on illan eka. Pikkusiirtymä tehtiin tuossa äskeiseltä reijalta tähän näin. Ei mennyt kauan. Oli saman tien löi kiinni. En kyllä edes tajunnut, että oli made jostain syystä, niin kuin tajunnut, että se voisi olla made siellä kiinni, mutta sitten se alkoi nykiä takaisin. Nyt meillä on made ylhäällä. Sitten paiskataan pikkuluiro takaisin sinne, niin noniin, sehän lähti. Hei hei! Jalat edellä sukelsi. Jalat edellä. Paljon se oli? 39 senttiä. Joo. Tohon noin. Tätä me tultiin hakemaan, mutta vähän ehkä tarvii tuplasti isomman, niin sitten on jotain saumaa. Kello on nyt 9 lauantai-iltana, pilkki 12 loppuu tähän ja jatkuu taas pilkki kuuna ja meillä jäi siihen, no sanotaan näin, että meillä on pilkki kuulle isommat odotukset kuin tälle kisalle. Ei mennyt ihan niin kuin sovittiin Palen kanssa. Kalat ei ollut yhteistyökykyisiä ja toi 39 made, minkä mä sain äsken tuossa lopussa, niin se ei ihan hirveästi lohduta, koska alamitta on 45. Että ainoa missä onnistuttiin ehkä ne oli kiiski. Se kiiski oli kova, se antoi Kiiski, niinku... joo, mutta siihenkin oli oletuksena ehkä, tai semmonen ujo toive, että olisi tullut 203 senttiä lisää. Kova oli yritys, se Kova näkyy oli varmaan yritys. myös matskun laadussa, että ollaan koitettu Kyllä. kalastaa itsemme niinku maksimeilla ja Kyllä. se tarkoittaa yleensä sitä, että matsku on vähän mitä on, mutta Jep. ja jutut on vähän mitä on, mutta ne on kyllä normaalisti aika huonoja. Se on just näin. Mutta me lopetetaan tähän, me lähdetään ajaa nyt kotia ja olit sä mukana kisassa, meetkö sä pilkkikuuhun, kommentoi alle, muista tilata kanava ja nähdään taas ehkä pilkkijakson merkeissä. Palataan.